Itämislepo. Etsi luonnosta itsellesi paikka, joka kutsuu levolliseen olemiseen ja rentoutumiseen. Jos teet harjoituksen kotona, valitse mukava asento ja keskity harjoitukseen videon välityksellä. Herkistä aistesi ja havainnoi ympäristöä eri aistien avulla. Hengitä muutaman kerran syvään ja rentouta hartiasi esimerkiksi nostamalla muutaman kerran hartioita ylös ja antamalla hartioiden pudota rennosti alas. Pohdi, mihin asioihin kaipaat lepoa elämässäsi. Miten voisit saada järjestettyä arkeesi kaipaamasi lepoa? Jatka rennossa asennossa olemista ja mieti samalla ohesta Raamatun lupausta. Jeesus sanoo: "Tulkaa minun luokseni kaikki työn ja kuormien uuvuttamat. Minä annan teille levon." Jumala on luonut myös levon. Sekä ihminen että luonto tarvitsevat lepoa. Hyvä esimerkki tästä on siemen. Siemen on lepotilassa ja sopivissa olosuhteissa se lähtee kasvamaan. Siemenen itämislevon tarkoituksena on estää siemenen itäminen epäsuotuisissa oloissa. Katso ympärillesi. Löydätkö läheltä siemenen? Ota se käteesi ja tutki sitä. Jos teet harjoituksen kotona, keskitä ajatuksesi videolla näkyvään siemeneen. Pienessä siemenessä elää valtava voima. Mieti, mitä pienestä siemenestä voikaan kasvaa. Ihmisellekin lepo voi olla itämislepoa. Uudet ajatukset tarvitsevat levon aikaa, jotta ne saavat tilaa kasvaa rauhassa. Mikään ei kasva väkisin. Ihmisestä ei voi nyhtää sellaista, mikä ei ole vielä valmista. Asioiden selkiytyminen voi viedä paljon aikaa. Siemen istutetaan multaan, jotta siitä voi kasvaa taimi. Joskus elämässäsi voi olla aika, jolloin saatat tuntea olevasi kuin maan sisään kätketty siemen. Voisiko itämislevon ajatus rohkaista sinua luottamaan, että tämä elämänvaihe tarvitaan ennen uuden kasvun aikaa? Raamatusta löytyy oheinen lupaus. Kuuntele tai lue se ja mieti samalla,
Minkä asian kasvua sinä haluaisit vaalia tai edistää omassa elämässäsi? Älkää enää menneitä muistelko, älkää muinaisia miettikö. Katso, minä luon uutta. Nyt se puhkeaa esiin, ettekö huomaa? Minä teen tien autiomaahan ja joen kuivuuden keskelle. Rukoillaan. Kiitos Luoja levosta, joka tukee jaksamistani ja hyvinvointiani. Kiitos luonnon rauhoittavasta ja rentouttavasta vaikutuksesta. Anna luottavainen mieli pysähtymisen ja itämislevon aikana. Silloin, kun toivo on kadoksissa, vahvista uskoani siihen, että levossa syntyy jotain kaunista ja hyvää ajallaan. Auta minua vaalimaan unelmiani. Kiitos, että sinä annat minulle tulevaisuuden ja toivon. Aamen.